Turvallisuus alkaa hyvästä suunnittelusta. Me Scindexillä autamme yrityksiä luomaan laadukkaita heijastimia, jotka täyttävät tiukimmatkin vaatimukset. Kaikki lähtee ideasta. Meidän tuumasta toimeen palvelumme mahdollistaa täysin räätälöidyt ratkaisut yrityksesi tarpeisiin, aina avainlippu merkittyä laatua hyödyntäen. Tehtaamme Helsingissä takaa laadunvalvonnan jokaisessa vaiheessa. CE-hyväksyntä ja EU-standardien noudattaminen ovat meille itsestäänselvyyksiä. Meidän arvomme, luotettavuus, kotimaisuus ja vastuullisuus erottavat meidät kilpailijoistamme. Me emme tarjoa vain tuotteita, vaan pitkäaikaisia kumppanuuksia. Kun etsit kumppania, joka ymmärtää yrityksesi tarpeet ja tarjoaa räätälöityjä ratkaisuja, ota yhteyttä Scindexiin. Tehdään yhdessä näkyvyyttä, joka todella suojaa.